mailia on aika, jota vielä ei saada vahvistettua. Kelly Thatherton pituspaikalla, neljäs kierros, seitsemäs tilaa, yksi hyväksytty hyppy vasta tässä vaiheessa. Kun ennätys on sentään 6.68 ja tänä vuonna sentin päähän siitä. Ottelija, joka osaa myöskin pituushyppytaidon. Hän oli nimittäin Helsingin maailmanmestaruuskilpailun finaalissa ja oli pituuskilpailussakin kahdeksas. Seitsemän ottelussa siellä viides. Näin, hyvällä tempaustekniikalla, hieno tekniikka. Tällä naisella hyppyhommissa pituushyppy ainakin kulkee ja tulosta tulee 6.52. Ja sillä nousee kolmannelle tilalle. Ja